No niin, mitkä se on Aarolla tunnelmat? Aa, mikäs tässä, ihan mukava miitti. Helkutin kuuma. On lämmin päivä. On siis. Mä luulin, että siellä Tube Family Nightissa oli kuuma, mutta ei. Tämä on jotakin ihan hirveetä. Tää on oikeesti kuin Saharalla makkas alasti. Aivan. Kyllä täällä T-paidalla pärjää. Sulla on tommonen paksumpi asu vähän siinä. Joo, siis tää vaan turvaa mun selustaa vähän. Niin. Eikö ole kaikki lihakset nää? Aivan. Kyllä täällä väkeä piisaa. Trattori on auki jo. Ja matka meni hyvin tänne. Joo, siis olihan siinä, tuli muutama auto vastaan ja muutenhan siellä oli lähinnä semmoista niinku heinäpallomeininkiä. Mm. Ja no joo, ei väsyttänyt yhtä aijaa. Oli vähän uutta tietä ja vähän vanhaa tietä. Ja joo. Mä kävin täällä niinku 4-5 päivää sitten. Täällä Jyväskylässä ja nyt joutui tulemaan uudelleen. No niin. Tämä oli viikko. Ei, kun pottu huomas pylly. 5/5. 5/5. Se oli semmonen reilu 200 kilsaa teillä suunnilleen. Joo, siis mitä nyt Iisalmesta on? Joku, on se varmaan yli 200. On se jotain 215. Joo. Siinä Kuopion kohdalla se näytti 178. Ahaa. No niin. Että on siis 250 kilometriä noin suurin piirtein. 2,5 tuntia. Joo. Kesti matka. No niin, joo. Ei silleen pitkä. Ei ollut pitkä oikeastaan. 200 UK piettiin. Pottu kävi kusella ja sitten käytiin ostamassa tupakka. No niin. Mä tulin Mikkelistä, niin mulla ei ollut reilun 100 kilsan matka. Voi vittu, mä unelmoisin tommosta. Siis ei ajamisessa mitään vikaa oo, ei millään tavalla, mutta siis se, että kun sä ajat niinku päivässä ihan tarpeeksi, että kun sä ajat niinku viikossa ihan liikaa. Että silloin toinen päivä, kun se on, ei kuudes, viides päivä, fuck. Olisiko ollut kolmas päivä tai toinen päivä tätä kuuta, niin käytiin Tampereella. Ja siinä tuli ihan liikaa. Ja nyt takaisin niin tänne näin. Joo. Niin se vaan tuntuu sille no chance. Katsotaan nyt, miten paluumatka menee, että monenko ajan kautta mennä. Jep. Tämmöstä. Joo. Serkuhan kanssa minä tänne tulin. Jopa. Kyllä. Hän on siinä sinun vieressä istuu. Joo. Juu. Ja saa häntä kuvat. Okei. Saa. Noniin, siinä. Ei nulaa siitä. Ja onnistuin tuossa PIN-koodinkin. Tai luottokortin PIN-koodin silleen se peilaamaan, että tänään ei sitten ostetakaan mitään. Tänään hitsissä. Ja siis ne yritykset meni. Aha. Ja katsoo nyt, että tarviiko ostaa mitään vai eikä tarvii ostaa. Niin. Mutta mitä sinun matka? Mulla meni matka hyvin, ei ollut paljon liikennettä, että muutama auto siinä edessä ajeli ja vastaan tuli. Ei ollut paljon liikennettä. Suhteellisen rauhallista. Joo, se on kyllä nää lauantai-krapulapäivät, niin vetää porukkaa aika hyvin sinne sängyn pohjalle. Mm, näin on. Se olisi kiva tietää, minkä vitun takia siellä täällä on paloauto. Mä en itse asiassa tiedä. Tuollahan tultiin tänne, niin huomasin, että joku vanhojen autojen näyttely. Joo, siis on tuossa vanhojen autojen näyttely, mutta siis eikä nyt siellä niin vanha auto, että syttyvät tulee. Ei voi tietää, joku turvajuttu varmaan. En tiedä. No on kyllä aika hyvät turvajutut, että jos joku saapii auton syttymään tulleen käynnistämällä, niin sille ihmiselle jonkinlainen pokaali. Jep. Onko muuta lisättävää vielä? Ei voi mitään. Jatkellaan vaan harjoitelmia. Jatkellaan. Ei muuta kuin moi. Moi. No niin, morjesta, mitäpä Amppu? Eipä tässä mitään, kiva nähdä iltapalamiestä. Kyllä, päätin tulla tänne. Hienoa, mistä asti sä tulit? Mä tulin Mikkelistä, no. ei sen pidempi matka. No ei se käynyt niin kauhean pitkä matka. Matka meni hyvin ja silleen. No meillä meni ihan sutkakassa siinä rupatellessa. No niin, joo. Mitäs sulla? Vedätkö nimmari, mä voin kuvata. Niin. No joo, voihan me kirjoittaa vaikka. Mä en tiedä, kirjoitatko sä muuten Tampereella ton nimmarin? En muuten tainu. Joo.
pistetään hän nimmari. Näkyykö tässä, mitä kaikkia täällä on? Siinä. No niin, kiitoksia. Ollut hyvä. Nyt on velvollisuudet hoidettu. Näin se on. Täällä on aika lämmin päivä. Todella lämmin. Mä odotin, että sadetta, mutta nyt tulikin tämmönen hellas päivä. Jees. Ei tiedä, että onko se muita? Mä en oikeastaan tiedä. Katsotaan. No 5 asti. Mulla tos kohta tunnin päästä pieni yllätys, kun me tehdään tuota eikäs vähän passua. Aha, okei, sellainen. Tuossa haasteeseen mukaan. Ollaan. Okay. Käydään vaan hakemassa karvikasta. Selvä homma. Me ei tohon takaisin. Varmaan pärjää. No niin, pottu sai vettä. Lähdevettä. 5 litraa. Ja tarrat loppui. Tarrat loppui, mutta onhan meillä tässä 5 litran päälle riveen. Kyllä, kyllä. Et jos nestehukka tulee, niin on ei. Tota. Ei mulle jano tule nyt. No ei, luulis et ei. Jepulis. GoPro sulla siinä semmonen. Joo. Se on ihan näppärä tolleen. Tämä on hyvä. Ei tarvitse käsiä käyttää. Kuuluuko nimmari? Ei pitää. Valitsit kahdesta vai? Mitähän voitte mennä kirjoittaa? Tuolta vasta. Oho! Kuis muuten fiilinnit? Ihan hyvä, eihän tässä mitään. Jes, samat sanat. 5/5. Näin se menee. 5/5. On mulla tiedä kipu. No, kiitos kasi. Oi. Jees, stylikas paita sulla muuten. Joo. Siellä näkyy kato niin. Pelit ja pensio. Näin on. Hyvä pohtu. Silloin kun se laittaa kummella blogaamaan, niin se on kipaalia. Ja se pitää sä painitsa, että mä kerroin, että sä voit tehdä semmoseen, että sä joudut ikkunasta läpi. Moottorin joutuu kipartu päässä. Niin no voi, semmonen kyllä mahdollista, jos on semmosen puvun kato. Niin. Mä en sitä tehdä sitä missään vaan. Siihen vielä. Armatus on vähän. Tämmöstä. Tepsutka 93 ja Ande saapuivat paikan päälle. Niin. Mikäs fiilikset? Ihan jees. Lampu sinne on vettä. Näin on. Lämmin päivä. On. On, on. On, on. Entä tepsutka fiilikset? Hyvät. Hellettä. Jepulis. Kyllä. Miitin jälkeen uimaan. Joo. Uimaan! No niin. Kuka lähtee mukaan? Semmosta. Ja by the way, tiedän missä Iisalmi on. Suu kiinni nyt mä kerron mitä on tehtävä. Elikkä tää on niin sanottu vesihaaste. Vesipokkahaaste. Vesipokkahaaste. Mitä tunne sen? Vesipokkahaaste. Kottukoira versus ampu rulaa. Ja ideana on se, että molemmat ottaa niinku huikat tästä. Ja pitää poski vettä niinku naamalla. Niinku, ja sit me yritetään katsoa, että kumpi putoaa ennemmin. Että kumman pokka pettää nopeammin. Mä aloitan. Jos se pokka pettää. Pelkää ihan verran. Tänne tuo vettä. Mercedes-Benz! Pellut paljon! On tummeen.
Pyysin kuolla siihen paikkaan. Oisit tehnyt sen sitten. Okei. Okei, kuka on seuraava? Hyvä. Haluatko joku mennä vastaan? Haluatko potku mennä jatkoon? No, potku meni jatkoon. Teille tulee. Hei, mä katson. Mene läppää jotain! Ei sillä ole sanoja mukaan. Mitä sulla on? Toinen saksi vettä. Hei! Ampu juo siellä vettä. Kaikki muutkin on varmaan hyvin janoissa. Saa naurattaa, mutta vähän arvoa. Kolme metkää saa heittää tähän. Pottu on ehkä pyöriä metsuun, mennäänkö me noin mitään? Silmät kiersu! Pottu on metsän mennäkään. Housut jalkaa! Housut! Mä potku vielä jonain päivänä. Kyllä pottu on etänä. Ja täytyy tuli paha vastaan. On pari. Saanko kaksi tippulia vastakkain? Niinpä. N-Y-T. Nyt. Älä vaan ruikin välttämään. Lahko, mehän näin sinulle.